Huomenta! Valtsun kanssa treffataan 9 tuolla aina. Ja pari tuntia suunnitellaan lähetystä. Katsotaan, onko Valtteri jo pelipaikoilla. Ehkä mä voisin perinteiden mukaan säikäyttää sen. Ei näytä kovin vakuuttavalta toi sun työnteko. Mä oon valmistellut jo fucking awesomein ja lisäksi mä muokkaan Yle Bakkari sivuille Insta-kuvaa parhaillaan, että kyllä tässä ihan hommia tehdään. Kello on nyt 10.45 ja meidän lähetyksen suunnittelu on valmis ja kohta siirrytään studion puolelle tekemään sitä itse lähetystä. 3, 2, 1 ja lähtee. Nyt tuolla soi biisi, mä oon menossa hakemaan meidän vierasta alakerrassa ja Telma juoksee pissille. Aina on ratkaisevat 3 minuuttia. 3 tai 4 minuuttia aikaa hoitaa esimerkiksi veskiasiat, niin kyllä se usein onnistuu. Ellinoralta elefantin paino. Kiitos vielä meidän spottivieraalle Iida Fimenoffille. Mun mielestä loistavasti kiteytetty on se ajatus, että ihmiset harvoin ajattelee, minkälainen effortti on siinä takana, kun jostain... Pakko viihdyttää itteensä tämän lähetyksen aikana, ja yleensä mä viihdytän itteeni Valtteri Lehtisellä. Valtteri, näytä hirveän ilme, mitä sä saat. Au, sattu silmiin. Toi on ihan kauhea. Klassikko. Parikymmentä minuuttia on vielä lähetystä jäljellä ja tässä vaiheessa alkaa tulla yleensä semmonen nälkä. Juu. Että vaatii efforttia pysyä niinku tolpillaan. Kyllä se on aika ihmeellistä, kuinka paljon energiaa tää lähetyksen teko vie. Istuminen. Et me ei niinku paljonkaan niinku fyysistä työtä tässä suoriteta, mut silti niinku mulla on ihan hirveä nälkä. Ja tuntuu ihan kuin ois ollut uimassa silleen 2 tuntia, kun sen jälkeen tulee ihan hirveä nälkä. Ajatustyö on kaikista raskainta. Nyt siirrytään toiseen studioon, jossa mä ja Valtteri tehdään vielä loppuhommelit. Jep, koska meidän lähetykset tulee aina kokonaisuudessaan Yle Areenaan. Jos et kuunnella meitä livenä, niin sieltä ne löytyy. Mut meidän pitää ensin tehdä vähän toimenpiteitä, kyllä, että sinne päätyvät. Nyt me lähdetään. Hei hei, toimitus. Ensi sunnuntaina nähdään. Ihanaa oli. Tää on aina hieno fiilis, koska yleensä just tähän aikaan tuo paistaa aurinko niin kuin nytkin ja elämä hymyilee. Kyllä. Me ollaan nyt 2 vuotta tehty Valtterin kanssa aika tiiviisti töitä yhdessä. Tehty kesäteatteria ja Uutta päivää ja sitten tietenkin tätä radioa. Niin välillä sitten, kun meidän tiet erkanee joka sunnuntai, niin kuin äsken kävi, niin saattaa tulla vähän ikävä Valtteri. Mut onneksi mä oon löytänyt siihen tosi oivan helpotuksen. Itsellesi jos vielä hetken luen, osan aamulla ranskaa, kun päälle tuen, jos jaksan kesään.